TV täällä taas. Me ollaan tämmöisessä ulkoilmastudiossa. Taas kauniaisissa muuten. Aina. Kyllä. No, mutta hei, mitä on tapahtunut sitten viime näkemään, kun me tehtiin Jukolan ennakkojakso ja julkaistiin se ennen Jukolaa, niin meillä on ollut 1600 katselukertaa. 1600, siis siellä Jukola-jaksolla? Kyllä. 1600, ja Jukolassa oli niinku toistakymmentä tuhatta juoksijaa, että niinku 10% Jukolan juoksijoista katsoi meidän jakson. Sitäkö tarkoitan? Mä pelkäsin, Mika, että sä kysyt multa, että montaks mä oon itse klikannut niistä. No mä veikkaan, että 100. En tiedä. No mutta suuri määrä, erittäin hieno. Joo, ja Jukolassa myöskin huomasi sen, että Puisto TV-jaksoja on katsottu. Todellakin. Siis siellä kun näissä vihreissä asuissa pyörittiin, niin aika moni sai meistä kommenttia ja henkilöitä, jotka olivat katsoneet Puisto TV-jaksoja. Että muistan itsekin, kun kävi siinä toisen puistolaisen kanssa sotkun kioskilta ostamasta munkkia ja kahvia, niin eikö siinä joku alkanut juttelemaan, että hei, oletteko siellä puistosta, jolloin se Puisto TV vai mikä se oli? Ja siinähän oli hyvin pitkä keskustelu aiheesta, joka nyt ei pelkästään ollut meidän Puisto TV-jaksojen sisältöä, vaan muutenkin suunnistamisesta. Erittäin hienoa. No, mahtavaa, että ihmiset tuli juttelemaan jo. Kiitos siitä kaikille. Ja mullakin oli semmoinen kokemus, mä olin siinä Venlojen lähtöä katsomassa aidan vieressä. Ja siitä käännyttiin pois, kun kilpailijat oli matkassa, niin yksi mies mun selän takaa sanoi, että hän mietti, että pitäisikö tässä huolestua, kun mun ääni kuulosti jo tutulta, että toi on se Puiston mies. Joo. Ai, mutta hei, me ollaan saatu palautetta myöskin meidän katsojilta. Kyllä, monenlaista palautetta on tullut, kiitos siitä. Yksi on ollut sellainen, että nämä puistojaksot, kun on ollut sellaista puoli tuntia, 3 varttia tai jopa pidempiäkin, että ne olisi lyhyempiä. Että voisi niinku tiivistää niinku valitut palat. Mutta me ollaan kyllä tultu siihen tulokseen, että ei tätä pysty paljon tiivistämään. Tai se ei onnistu. Se olisi toinen konsepti. Se ei ole Puisto TV tällä tavalla tehtynä. Mutta me suositellaan, että jos ei ehdi katsoa videoa, niin podcastit korvii tai kuulokkeet korviin ja kuuntelee tätä podcastia lenkillä tai missä tahansa, vaikka autossa ajaessa tai niin edelleen. Siinä on vaihtoehto. Yes. Ja palautetta olisi tosi siisti saada. Saa laittaa kommenttiin YouTubeen tai meidän nettisivulle www.osepuisto.net tai sitten ihan sähköpostiakin voi laittaa osepuisto@osepuisto.net. Mut hei, nyt mennään tämän päivän jaksoon. Näin tehdään. Puisto TV teemana tänään pitkät rastivälit. Ja meillä on vieras. Ihan loistavaa. Todella hienoa. Meillä on 4-kertainen suunnistuksen MM-mitallisti, maailmanmestari Tampereen 2001 kotikisoista, Ose Puisto-alumni 2013 tunturisuunnistuksesta, mies, jolla selvästikin on päässään kattava 3D-malli Nuuksion maastoista. Hän on Juha Peltola. Tervetuloa. Morjesta. Aivan mahtavaa, että olet mukana. Moi. Terve. Kiitoksia kutsusta. Käy istumaan. Selvä. Sinnekö saa tulla. Kiitos. Siinä on sun paikka. Meidän istumajärjestys menee tänään tämmöisen amerikkalaisen TV-show mukaan. As you please. Tällä tavalla tämä briefattiin, että niinku tosta siirrytään näin ja tälleen. Hyvä. Mut hei, Puisto TV tosiaan on tämmönen niinku harrastajille suunnattu videopodcasti ja ajatuksena on niinku saada niinku lisää intoa suunnistukseen ja vähän vinkkejä ja muita. Ja mahtavaa, että meillä on niinku kerrankin asiantuntemusta studiossa, tai tämänkin kerran, sanotaan nyt näin. Ja Juha, sulla on niinku aikaisemminkin ollut kokemusta. Sä oot meidän kanssa ollut spekuloimassa vähän jotain näitä kisoja, ja on katsottu seinällä, miten päivällä on juostu. Niin mikä se sun yleisin kysymys on ollut meille?
Se on varmaan liittynyt siihen, mitä te olette miettineet. Kyllä. Mulla niinku, aina kun mä pummaan tuolla maastossa, niin mulla soi korvissa kaiman juttu, että Juha, mitä sä ajattelit tässä? Se on kyllä semmoinen ihan hyvä niin kuin avain siihen parempaan suunnistamiseen, että koittaisi vähän funtsia sitä, että mitä on miettinyt ja ehkä ensi kerralla sitten miettii, voi olla samalla tavalla tai toisella tavalla. Suunnistus on älylaji. Mutta ne on ollut todella hyviä sessioita, kun sä oot vähän auttanut meitä analysoimaan sitä omaa tekemistä. Ja oikeasti vasta harmittavastikin vasta metsästä tulon jälkeen ja sun kysymyksen jälkeen tulee mieleen, että mitä me oikeasti ajateltiin. Ja sitten ehkä muistaa, niin kuin Juha sanoi, että ehkä muistaa sitten oikeasti seuraavalla kerralla ajatella vähän etukäteen, eikä vasta sitten kun spekuloidaan. No ei sitä kukaan mieti aina silloin, kun into piukalla ja on kauhean kiire. Mutta kyllä se siitä. Miten jos sä yrität muistella sun omaa suunnistusuraa niin kun pitkälle sinne varmaan aika nuoreen lapsuuteen saakka, niin mitä pitkät rastivälit sulle merkkasi silloin ennen kuin susta tuli niin kun maailman huippu? Tykkäsitkö sä niistä vai oliko ne niin kun haaste vai mahdollisuus? Mä en muista, että oikeastaan olisi ollut semmoista, että ehkä se tavallaan pitkät välit ja tavallaan ylipäänsä reitin valinta, niin sehän ei korostu suomalaisessa suunnistuksessa. Kun mäkin olen niin kuin suunnistusoppinussa on niin kuin Etelä-Suomessa, niin sehän on semmoista enemmän rastinottopainotteista neppailua. Ja tavallaan kyllähän ehkä enemmän siihen liittyy varmaan semmoista niin kuin nuoruusvaiheessa enemmän sellaista oppimista, varsinkin jos meni jonnekin erilaiseen maastotyyppiin, vaikka Keski-Eurooppaan. Saattoi olla pitkiä välejä, kannatti kiertää niin kuin merkittävästi, kun lähtökohtainen on niin kuin varsinais-suomalainen lähtökohta suoraan tai suoraan. niin siitä taustaa vasten, niin kyllähän siinä on sellaista oppimista, että sillä tavalla tulee hahmotettua, mutta kyllähän se niin kuin maastotyypeissä ja nykyisin tietenkin sprintissäkin niin kuin korostuu sellainen reitinvalinta eri tavalla. Että se, että jos lähtee vaan aika suoraan, niin voi olla, että päätyy umpikujaan ja lopputulos ei ole ihan niin hyvä. Et siinä mielessä mä luulen, että Suomessakin niin sprinttisuositus osittain on tuonut vielä semmoista vähän niin kuin tietoisempaa niin kuin reitinvalinnan oppimista niin kuin poikkeustilanteita lukuun. Kun on se rakennus siinä edessä tai sitten se punaviitotettu aita niin on pakko kiertää jostain kautta. Siinä sprintissäkin, kun tulee sellainen pitkä rastiväli tai oikeastaan mikä rastiväli tahansa, mutta katselee, että tämä on sekunneista kiinni. Et nyt mun pitää niin kuin siinä alle 2 sekunnissa tehdä se päätös ja kun koko kisa on sellaista kauheat vauhtia, niin miten siinä sitten rauhoittaisi itseänsä? Kun tuntuu, että nyt on pakko laittaa tossuun toisen eteen, jotta ei mene kalliita sekunteja, vaikka hyvinkin tietää, että silti kannattaisi ehkä miettiä se 10 sekuntia tai mikä se aika nyt sitten onkaan, varmaan riippuu suunnistajasta. Sä ehkä ehdit hahmottaa asiat vähän nopeammin kuin me tai perusharrastaja, kuten me, mutta jotain tällaista yrittää muistuttaa itselle, mutta ei meinaa muistaa. No, sprintissä aika usein kuitenkin on niin kuin, hyvä huomata, että siellä saattaa olla mahdollisuus tehdä niitä reitinvalintoja jo ennen kuin se rastiväli on kyseessä. Ja tavallaan se, että sehän on vähän laiskaa suunnistamista, jos silloin kun sä laputtelet vaikka niin kuin 300 metriä, kierrät jotain tieten pitkin vähän pidempi sprinttiväli, että sä et hyödyntää sitä aikaa siihen, että sä kävisit sitä loppurataa läpi. Ja se on ehkä semmoinen niin kuin yksi vinkki siinä, että tavallaan ainakin ne isot kuvat, että voi olla, että ihan kaikkea ei pysty hahmottamaan, kaikkea ei muista, mutta että silloin se tavallaan ne niin kuin isoimmat virheet ja sen tyyppiset on ehkä pystynyt ottaa pois siinä, että on jo vähän niin kuin hahmottanut sitä, mutta kyllä se on niin kuin ykkösväli, kun tulee sprintissä, niin siinä on vaan niin kuin pakko vähän malttaa ja ainakin sitten koittaa tehdä semmoisia niin kuin vähän suoraviivaisempia valintoja, jos sitten pitää arpoa semmoisen niin kuin monimutkaisen ja suoraviivaisen, ja voi olla, että monimutkainen olisi sitten pari sekuntia nopeampi, niin voi olla, että sitten kuitenkin siinä, erityisesti siinä niin kuin alkuvaiheessa, jos ei sitä aikaisemmin hahmottanut, niin voi olla, että sitten se kannattaa ottaa se vähän suoraviivaisempi ja sillä lailla turvallisempi. Joo, tuossa aikaisemmin sä viittasit siis siihen, että pitäisi niin kuin, vähän niin kuin katsoa eteenpäin niitä rastin välejä, suunnitella niitä vaikeita pätkiä ja muita. Ja sanotaan, että itse on niin kuin tässä vaiheessa nyt, kun on aikuisiellä aloittanut tämän suunnistamisen, ne pitää kaikki opetella alusta saakka, niin
pikkusen, joskus on saattanut nimenomaan sprintissä tulla sellaisia välähdyksiä, että pystyy lukemaan jotain eteenpäin, mutta muuten se on aika presenssissä toimimista tai jopa menneisyydessä, että oman niin kuin suunnistusuran alkuvaiheesta, niin kyllä se pitkä rastiväli, se oli kauhuhetki, se oli oikeasti kauhuhetki, koska vedettiin silleen pitkä pääty ja perämenetelmällä, niin jos se on kilometrin se väli tai jopa pidempi, niin siihen voi mennä aika paljon pieleen. Niin, toinen ehkä semmoinen niin kuin perusnäkökulma pitkään rastiväli on, että eihän se suunnistus saisi olla erilaista. Että sullahan pitäisi olla kuitenkin niin kuin karttakontakti koko ajan. Eikä se, ei siitä ole syytä ikään kuin päästää irti, vaikka siinä olisi vähän pidempikin väli, koska kyllä se sitten helposti kostautuu, jos ei se kostaudu sillä kerralla, eikä ensi kerralla, niin kyllä se silloin kolmannella kerralla vähintään kostautuu, kun on päästänyt siitä karttakontaktista irti. Jotenkin muistelin, että jossain yhteydessä, kun ollaan keskusteltu, en muista tilannetta, eikä sillä ole väliä, mutta olet sanonut aina, että pysy kartalla. On niin kuin se on ihan hyvä semmoinen perus rule of thumb. Tuommoiset perusjutut voisi pysyä mielessäkin siellä niin kuin maastossa. Mutta hei, tänään Puisto TV-jaksossa meillä on 5 keissiä, jossa me niin kuin käsitellään sitä, että mitä Juha sinä tekisit, ja sitten tämä kyseinen suunnistaja kertoo, että mitä hän on tehnyt sillä rastivälillä, niin päästään katsomaan. Ja ensimmäinen on siis tämä Jukola. Pimeä Jukola napapiiri Rovaniemellä. Siis kartta on näin iso, että ei ollut varmaan Hesarin sivu 80-luvulla tämän kokoinen. Oli aikamoinen reilu 5 kilsaa. Me molemmat päästiin tää suunnistamaan, niin katsotaanko me eka sun kommentit tähän liittyen. Se sopii oikein hyvin. No oli tää aika vinkkeen väli, tää Jukolan pitkä väli, että ei mullekaan niin kuin erilaisia pitkiä välejä sattunut matkalla, mutta ensimmäinen oli se, että tässä oli semmoinen parinkymmenen ihmisen letka mun perässä, kun mä tultiin tuohon noin rastin numero 15, niin ensimmäisen mä niin kuin räväytin sen kartan, mä rupesin katsoa, räväytin sen maahan tällä tavalla, sitten siihen tuli viereen niin kaikki muita ihmisiä, ne räväytti kartan auki siihen maahan, sitten mä totesin siinä vähän niin kuin tuntematont lainatakseni, että ai ratamestari, hän on ollut huumormiehi. Mutta kyllä se siitä sitten lähti aukemaan. Ensin tämmöisellä pitkällä välillä tärkeintä ottaa se iso kuva haltuun. Niinku riittävästi etäisyyttä. Ja sen takia usein niinku 15 tonnissa itse asiassa on paljon helpompi tehdä reitinvalintoja kuin 10 tonnilla. Koska silloin paljon helpommin hahmottaa sen nimenomaan ne isot muodot, kaikki relevantit asiat, mitä siellä niinku matkan varrella on. Ja tässä oikeastaan niinku kun räväyttää tämän Jukolan pitkän yön pitkän välin tähän eteen, niin tässä voi vähän kiertää, joo, mutta aika kauas menee, jos menee teitä pitkin. Oli se mun ensimmäinen teikki, että kokonaan ympäri niin ei välttämättä ole ehkä kuitenkaan relevantti vaihtoehto. Et joskus pitkillä radoilla sitä on hyvä miettiä, että ei pelkästään sitä yksittäistä rastiväliä, vaan sitten myöskin sitä, että mikä se implikaatio on ehkä sen kokonaisuuden kannalta. Ja silloin esimerkiksi joku pitkä tiekierto voi olla vähän niin kuin henkistäkin lepoa ja fyysistä lepoa, että jos on aika raju maasto esimerkiksi. Et siinä mielessä joskus voi niin kuin pitkät kierrot, vaikka ne jos aivan optimaaliselle välille, niin voi silti kannattaa, mutta se on semmoinen näkökulma, että aina ei kannata optimoida pelkästään yhtä rastiväliä. Toinen voi olla jossain tosi mäkisessä, vaikka Keski-Euroopassa jossain maastossa, niin voi tulla semmoisia isoja rynkytyksiä ja sitä noususummaa kertyy. Ja sitä ehkä sitten kannattaa kuitenkin sen kokonaisuuden kannalta pikkusen maltillisesti ottaa. No, sitten spesifisti tämän välin osalta, niin kartta tosiaan auki, iso kuva. Ja kyllä tämä alkoi näyttää siltä, että jotenkin mua rupesi houkuttelemaan, kun tässä pitkällä välillä on vähän semmoinen niin kuin avokalliojono tämän puolen välin jälkeen, joka vähän viettää oikealle, mutta että pääsisikö sieltä parhaiten koukkaamaan, kun vasemmalla on sitä niin kuin suota. Ja tullessa oli silloin ykkösvälillä jo todennut, että ei se mitenkään ainakaan hirveän nopeita näin yöllä ole. Että pystyisikö sieltä ottaa vähän kovempaa pohjaa alle. Ja sitten kun se iso valinta tavallaan, että vähän oikealta kiertää, että vasemmalta ei tule mitään oikoteita onneen, niin sitten tässä alussa myöskin heti näkyy, että siinä on vähän tuommoinen uran näköinen, joka menee tuonne oikealle. Et silloin se oikeastaan se iso kuva muodostui siitä ja oli aika helppo päätellä, että tästähän voisi lähteä niinku, sujuvasti tänne uralle, uraa pitkin tämän suoalueen yli ja sitten täältä heittää tänne polkuosastolle sen verran polkuja, kun saa alle ja sitten täältä avokallioita pitkin ja sitten täältä kiertää sitten rastille lopulta tuolta.
Ja sen mukaan mä toteutinkin sitten sen väliin. Ainoa ehkä tässä sitten se oli se, mitä ei kartaltakaan hiffannut, että tämähän oli aika raskas tämä alku, mutta eipä täällä oikeastaan sellaista helppoa olisi ollut tarjolla. Että toisaalta se toinen vaihtoehto tässä olisi voinut olla niin kuin, tämä alku enemmän suoraan, olisi välttänyt tämän niin kuin hyvin soistuvan alueen, sitten olisi vaan pitänyt tuupata tämä Vennivaara yli ja sitten tämä polkku alle ja olisi päässyt tänne saakka ja sieltä. Että onhan se toinen sellainen suoraviivaisempi vaihtoehto. Ja sitten jotkuthan oli ilmeisesti kiertänyt tätä enemmän reilusti teitä pitkin, mutta mun piirtään tämä kierto meni kyllä liian kauas sitten kuitenkin. Että täältä sai tavallaan alamäkeen aika hyvää semmoista avokalliota osittain alle ja sitä kautta se oli hirveän luontevasta tulla. Et makea väli kaiken kaikkiaan ja ehkä semmoinen näkökulma, mikä vähän riippuu siitä omasta keskittymiskyvystä on myöskin, että pitkillä väleillä niin kyllä semmoisia isoja virheitä on sitten sattunut niin kuin paremmissakin piireissä, joissa sitten se keskittyminen herpaantuu ja tulee sitten matkan varrella niin kuin isoja virheitä. Et sitten kun se iso valinta on tehty, niin kyllä siinä kannattaa niitä välietappeja ottaa ja koittaa pitää kuitenkin se karttakontakti koko ajan. Vaikka kuinka tuntuu siltä, että jossain vaiheessa sitten kun ei siellä ole sitä mielenkiintoista rastinottoa, niin siinä on kyllä iso virheen mahdollisuus sitten, että jos ei pyri koko ajan pitää sitä karttakontaktia. Mutta semmoinen oli hieno väli. Kiitoksia vaan ratamestarille. No siinä tuli nähtyä nyt sitten Juha Peltolan valinnat tuolle Jukolan. Mikä osuus sitä nyt olikaan? No se oli kolmososuus. Kolmososuus? Niin sanottu pitkä yö ja niin sanottu pitkä rastiväli, 5,5 kilsaa vai mitä se oli? Nyt mun mielestä itse niin sanottu voi ottaa ihan sujuvasti pois. Kyllä se aika pitkä yö oli. Oliko toi Juha pisin rastiväli, mitä sä oot ikinä missä isossa sä oot juossut? Kyllä se saattoi olla. Et kyllä toi oli kyllä poikkeuksellisen pitkä rastiväli. En muista, en ole tehnyt vertailevaa tutkimusta. Mutta kyllä mä ymmärsin sen, että Jukola-kontekstissa se oli modernien karttojen ajan pisin rastiväli. Eli ilmeisesti mustavalkokartoilla on ollut joskus joku vielä pidempi, mutta silloinhan rasteja taisi olla niin kuin merkittävästi vähemmän myöskin. Onhan niitä ollut. Mä just joskus OK77 järjesti semmoisia muistelukisoja, se oli joku kartta vuodelta 50 jotain ja juosti jossain, niin eihän siinä, olisiko se ollut 12 kilsan rata, niin siinä on ollut kuin ehkä 4 rastia. Niin. Ne oli pitkiä välejä, mutta sen jälkeen suunnassa vähän muuttunut. Mutta palataan tuohon Jukolan pitkään yöhön vielä. Yö oli siis todella pitkä, kuten tiedämme tänä vuonna erityisesti. Mutta tässä vähäkästä sanoit just, että mitä pitäisi miettiä, mitä mielessä on, kun lähtee sille rastivälille. Niin kerroit itse tuossa omassa analyysissä, että kartta auki siihen ja jengiä vähän ympärillä kuuntelemassa, että jotain lukemassa ajatuksia, että mihin tästä lähtee. Mutta mitä sä, herra Juha Meronen, mietit siinä, kun tuli tämä pitkä rastiväli eteen? Muistitko nämä? No joo, siis mä olin kuullut siinä vaihtokarsinassa jo sen, että on tämmöinen pitkä väli, ja totesin se heti siinä, kun sain kartan, että se on ensin kieputellaan ylös karttaa ja sitten tullaan koko kartan poikki. Ja mä olin päättänyt sen kyllä siinä niin kuin mennessä suolla pari kertaa eksyneenä niin sanotusti, että mä en sinne suolle lähde enää uudestaan, ja otin sen henkisesti helpomman, fyysisesti aika raskaan tiekierron tai niin sanotun tiekierron ja menin sieltä. Tiesin tarkkaan missä olen, mutta siinä oli paljon suota ja ryteikköä. Muistatko, kauan meni aikaa siihen rastiväliin? Se oli vähän vajaa tunti. Yksi rastiväli. ja mähän ohitin paljon suunnistajia siellä, jotka käveli. Kattelin sitten, että kyllä siellä monella meni myöskin 2 tuntia, että se on aika rankka homma. Oli tiukka. Kyllä, todella pitkä pimeässä Lapin yössä. Mutta sanotaan, että jäi mieleen ja siellä suolla pitkää kiertoa tehdessähän mä päätin, että tästä tehdään Puisto TV-jakso vielä näistä pitkistä rastiväleistä. Tuossa kuultiinkin vähän Juha sun omassa analyysissä tuosta rastiväliltä, mistä olisi mennyt ja siinä on eri vaihtoehtoja, mutta tuommoinen pitkä rastiväli, tietenkin jos mennään tietä pitkin, polkua pitkin, siinä voi sitten vähän lueskella niitä muita rastivälejä tolleen, mutta kun mentiin tässäkin aika suoraviivaisesti, niin kuinka tarkasti sä oot siinä kartalla, että onko se niin kuin joka 20 metri, joka 50 metri, 100 metri, vai otatko se niinku semmoista tavallaan breikkiä sen kartalla pysymiseen, vai ollaanko koko ajan visusti kartalla? Se on hyvä kysymys, koska mä puhun siitä tavallaan karttakontaktin merkityksestä, niin en mä voi väittää, että jos mulle olisi pysäytetty niin kuin joka hetki, että mä olisin
tarkalleen tiennyt. Erityisesti ehkä siellä oli niin kuin yksi kohta, missä tavallaan siitä mä poikkesin. Et siinä vaiheessa, kun tultiin sieltä niin kuin mäeltä alaspäin, alamäkeen, ja siinä oli paikotelle vähän tiheämpää aluetta, niin eihän siinä ole oikeastaan merkitystä, että onko se 20 metriä tuolla vai tuolla. Mutta sitten kun siitä tuli tavallaan sieltä, puskettiin läpi sen se avosuolle, niin siinähän sitten oli taas niinku täysin kartalla kiinni. Et totta kai se pitää niinku tulkita sillä tavalla, että et ihan semmoista niinku, muuten se menee ihan näpertämiseksi. Mm. Et kyllähän se kuitenkin suunnistuksessa, jotta siihen saadaan vähän niinku tehoja ja vauhtia, niin täytyyhän siinä olla sujuvuutta. Et silloin kun se ihan se mikrotaso ei ole niinku olennainen. Ja varsinkin niinku yösuunnistaessa, niin se vaatii aika paljon, jotta saisi ihan, niinku, ihan mikrotasolla kiinni. Mut se on aika riskinen se, että jos antaa olla sitten, niin kuin, että ei muutamaa sataa metriä oikein tiedä, missä on ja muuta, niin kyllä sinne riskit kasvaa. Niin se, että odottaa sitä polkua, niin. Sitten mä vielä otan itteni kartalle, ja entäs jos sitä polkua ei huomannutkaan, niin sit ollaan vaikeuksissa. Näin se just on, ja tavallaan tietenkin riski yösuunnistuksessa, kun on helposti tavallaan, kun mennään vähän semmoisen niin kuin tyhjän alueen, tai jos et lue karttaa, niin se on aika tyhjä alue, niin kuin määritelmän mukaan, niin kyllähän siinä se riski on tavallaan se, että lähtee vähän vinoon, koska yöllä aika helposti kuitenkin, mitä peitteisempää on, niin sen suunnan pitäminenkään ei ole niin helppo. Kun silloin tietenkin totta kai, jos on hyvä kulkukelpoisuus, niin sittenhän se on niin kuin helpompaa. Joo, ja siis oikeesti jos tätä kaikkea peilaa nyt tähän niin kuin omaan harrastelijakontekstiin, niin se ongelma, mihin mä tuossa aikaisemmin viittasin, että on pitkillä rastiväleillä, joka osittain on edelleen olemassa, niin sehän liittyy siis siihen niin kuin perustaitojen puutteeseen, että ihan tämmönen niin kuin suoraan kulkemisen taito, kompassi suoraan kulkemisen taito, niin kun on varsinkin oppinut minäkin täällä etelässä suunnistamaan, missä on koko ajan sitä luettavaa, että se on vähän semmoista saaristonavigointia siinä niin kuin Nuuksion jyrkänteiden lomassa, niin tämmöiset laakeet, tasaiset alueet, niin kyllä ne on myrkkyä. No vaativia. Se on hyvä myötä itselleenkin. Kyllä mäkin kun mä katsoin silloin alkuyöstä sitä telkkarilla, että mä totesin, no toi on kyllä todella vaikeaa, mitenköhän sieltä mitään löytää. Kyllä se sitten yleensä kun sinne menee ja malttaa vaan niin kuin vähän tsiikailla ja lukea, ettei päästä sitä laiskuuttaan. Mutta jos jatketaan Lapissa eteenpäin, niin säkin oot ollut meidän mukana ja edustanut Osen puistoon Miika Hernelahden kanssa kerran tunturisuunnistuksessa, niin siellähän vielä sitten, kun on niin kuin pääasiassa hyvä näkyvyys ja isot muodot ja muuta, niin siinä niin kuin, ja myöskin jyrkät rinteet, niin kuin tässä meidän insertissä on nyt niin kuin toi Vuontispirtin maasto, niin siellä niin kuin ne valinnat on semmoisia niin kuin isompia asioita kuin etelän suunnistamisessa. Katsotaanko insertti? Katsotaan seuraavana tunturisuunnistus. No niin, terve. Mun nimi on Uki ja pääsin mukaan nyt tähän Puisto TV:n jaksoon, missä puhutaan pitkistä rastiväleistä ja halusin näyttää teille yhden oman kokemuksen. Tämä rastiväli on itse asiassa vuoden 2016 tunturisuunnistukselta Vuontiskerolta. Ja toinen päivä H21B-sarjassa, jossa tämä radan pituus oli 21 kilsaa vähän yli. Tämä on siis pari suunnistus. Puisto TV supertähden Juhan kanssa oltiin siellä reissussa ja tämä rastiväli, mitä mä haluan näyttää, on itse asiassa kolmoselta neloselle. Tämä on siis 1:30 karttaa. En ole nyt itse asiassa just tässä laskenut, kuinka monta kilometriä tuo matka on, mutta voin kertoa, että se oli pitkä. Ja se tilanne, että kun me oltiin tultu tänne kolmoselle ja löydettiin se onneksi ihan niin kuin hyvin, siinä mentiin tunturin yli ja me oltiin just kaavuttu sen korkean tunturin yli, niin tässä me mietittiin sitten, että mitä kautta tämä pitää toteuttaa. Tässä olisi ollut kaksi vaihtoehtoa. Lähtee oikealta tuonne niin kuin tuntureiden päälle. Ja siellä olisi mennyt ulkoilureitti itse asiassa hyvin lähelle rastia. Ja sitten toinen vaihtoehto täältä vasemmalta, jossa nähtiin, että tämä menee suora väylä. Ja ei tule niin paljon korkeuseroa Lammen rantaa tai Vuontisjärven rantaa ja siitä sitten niin kuin polkuu pitkin ylös. Ja ajateltiin, että herra jästä, että me ollaan kennytty noita tuntureita aika paljon, että mennään sitä alavalla maalla. Voin sanoa, että oli virhe. Oli virhe. Olisi pitänyt tajuta aikaisemmin, että tämä maa oli ihan helvetin märkää. Ja se polku, mikä tässä näyttää polulta, niin eihän se ollut mikään polku. Se oli semmoinen hiihtoura tai joku talvella että moottorikelkka ura ja se oli tuskin näkyvää. Ja se jatku ja jatku ja jatku. Ja
me oltiin aika puhki jo sitten jossain vaiheessa, kun se oli semmoista märässä suossa rämpimistä. K-kohta kaksi kappaletta. Toinen on se, että täällä oli ylitys semmoisen avosuon yli. Me oikeesti uitiin. Mä olin tätä myöten siellä niin kuin suossa. Ja mä yritin sanoa Juhalle, että puhuttiin siellä, että pitäisikö kääntyä takaspäin, mutta kun me oltiin jo yli puolen välin, niin ajattelin, että ei sinne enää voi takas kääntyä. Uitiin siitä sitten yli. Ja siinä vaiheessa rupesi olla jo niin surullinen tunnelma, että se melkein nauratti. No ei muuta, sitten loppuvaiheessa tämä polku hävisi kokonaan, päätettiin, että nyt meidän on pakko lähteä sinne tunturiin. Vedettiin tätä helkkarin jyrkkää niin kuin tunturikoivikkoa, ei näe yhtään mitään. Tullaan avotunturiin eikä tiedetä yhtään mihin kohtaan tultiin. Ja sitten lähdetään vaan kulkemaan avotunturiin eteenpäin, tulee tämä niin kuin laakso tässä näin, ruvetaan nousemaan sinne meidän omalle viimeinkin sille, niin kuin missä rastipiste on. Eiköhän siellä pamahda sumu päälle, ei nähdä yhtään mitään. Sitten joku toinen porukka siellä niin kuin vieressä. Ihan sattumalta huomattiin, että ne leimas rastilla. Me oltaisiin ajettu siitä ohi, mutta tota no, niin, siinä kävi sitten vähän tuuri. Mutta sanotaan, että tämä on kyllä ainakin itselläni ylivoimaisesti legendaarisia ja vaikuttavin pätkä. Että tota, ne, jotka tänne on mennyt, niin tietää kyllä. Että, ja jotka meni täältä vasemmalta, niin tietää tehneensä väärän valinnan. Kiitos. No niin, tunturisuunnistus. En mä täällä itse ollutkaan, mutta tota, Lapissa tyypillisesti saattaa olla aika hyvää tämmöistä niin kuin mäntykangasta, varsinkin jos on kuivaa, että se voi sinänsä olla ihan nopeata edetä, mutta kyllähän tässä aika reippaita korkeuseroja on tarjolla. Mutta ehkä tässä nimenomaan, jos ajattelee vielä kisan luonne huomioiden, niin kyllä mä lähtisin hakemaan semmoista selkeyttä. Ja tota, kyllä se mulle silloin se piirtyy hirveän luontevasti semmoinen, että ei lähetä tuonne rinteeseen kikkailemaan, siellä saattaa olla myös huonompaa kulkukelpoisuutta, vaan nimenomaan oikein reilusti kiertää täältä vasemman kautta vähän makuasia, että miten hyödyntääkö tuota uraa, sen näkee siinä, että mikä sen kulkukelpoisuus on vai meneekö täällä kiertää käytännössä niin kuin aika lailla tasaisella ja loppuun tulee tosi tiukka nousu. Usein on niin, että nousuja sillä lailla loivemmin on ehkä helpompi ottaa. Että tässä tulee kyllä todella, todella raju niin kuin parisataa metriä korkeuseroa. Mutta toisaalta siinä on polku alla, joka jonkun verran helpottaa sitä. Mutta sitten täällä matkan varrella on helppoa. Toinen vaihtoehtohan tässä tietenkin olisi lähteä sitten, täällä on tämä kielletty alue, niin sitä, siitä kohdalta lähteä sitten jo pikkusen loivasti nousemaan tänne mäkeen. Mutta täällä on jonkun verran tätä suota ja ehkä se sitten tässä kisan aikana, kun tämä kolmos-nelosväli, niin olisi ehkä selvinnyt, miten märkiä tai mikä tämä kulkukelpoisuus on. Vähän siitä riippuen, niin sekin voisi olla aika hyvä vaihtoehto ja sitten ottaa täällä rinteessä käytännössä ja paljon loivemmin, jolloin se loppu on sitten hyvä. Mutta ehkä mun intuitio olisi lähteä täältä vasemmalta ympäri. Ja sitten totta kai se kolmas vaihtoehto on sitten lähteä täältä tosi kovakuntoisena niin huippuja pitkin, että tästä loivasti niin tänne polulle ja sitten ottaa täältä näin lumikerot ja mitä täällä nyt onkaan. Mutta kyllä se on semmoinen kovakuntoisen valinta ja tuskin on kuitenkaan niin voittava valinta lähteä tuolta yläkautta. Mutta ehkä semmoisia ajatuksia. Osittain näihin aina vaikuttaa tietenkin se, että mikä se on se maastopankkikokemus siitä maastotyypistä ja missä on niin kuin nopea edetä ja osittain se kisan aikanakin vielä siinä muodostuu. Et se olisi varmaan ehkä tässä pikkusen tämän ykkös- ja kakkosvalinnan tavallaan välillä vähän vaikuttanut. Joo, oli tota, Juha tosi lohdullista oikeastaan kuulla, että se sun valinta kartan perusteella oli täsmälleen sama, minkä minä ja Uki tehtiin siellä. Toisen päivän väsytetyillä jaloilla lähdettiin sitä kartassa erittäin houkuttelevaa suoraa linjaa, joka oli vaikea edetä, mutta sieltä me päästiin läpi juuri sun valintojen mukaan. Jälkikäteen kyllä todettiin, että ehkä meidänkin olisi kuitenkin kannattanut lähteä sieltä tunturista painamaan sitä niin kuin ylös-alas polkua, mutta eihän sitä tiedä. Ei lähdetty kokeilemaan kuitenkaan semmoista koejuoksua seuraavana päivänä. Niin, semmoinen karttaa katsottiin tosiaan, että vasemmalta, että tasaisemmalle ja sitten loppuun kunnon nousu. Se oli kuulosti ihan niin kuin järkevältä. Mutta jos lähtisi kovakuntoisena tosiaan ylös-alas, mutta siinä on sitten sitä nousumetriä tulee todella paljon. Että se nyt niin kuin varsinkin toisena päivänä tunturisuunnassa, ne voi syödä mehut kyllä aika pahasti. Kyllä se semmoinen sujuvuus tässäkin on niin kuin keskeistä ja tota, joka tapauksessa oli niin kuin iso korkeusero tulossa sinne loppuun, niin tuntui aika luontevalta se, että käytännössä
melkein tasaisella pystyi menemään sinne ihan rastivälin viereen. Ja, ja sieltä sitten tulee tiukka nousu, mutta se oli tietyllä tavalla joka tapauksessa ne käyrät edessä, eikä siellä oikein sellaisia niin oikoteita onneen ollut. Niin kyllä mulle se tuntuisi hirveän luontevalta valinnalta. Ja se oli vähän optionaalinen, kun siellä oli se viiva suora linja vedetty sinne, että kannattaako sitä edetä, koska yleensä tyypillisesti niin kuin Lapin maastoja kun miettii, niin siellä, varmaan siellä tasaisella metsän puolella oli varmaan kanssa ihan hyvä edetä. Et osittainhan niin kuin tilanne on tämmöisessä, varsinkin jossain tunturisuustuksessa kaltaisessa, kyllähän se sitten vähän näkee, että jos se ura on huono, niin todennäköisesti metsän puolella on parempi mennä. Mutta siinä on taas päästään siihen niin kuin maastopankkikysymykseen, jota voi sen kisankin aikana niin kuin vähän justeerata sitä omaa reitinvalintaa. Aivan. Sen mukaisesti. Ja kuinka märkiä suot on. Ja juuri näin. Et kyllä mä oon niin kuin miettinyt, että se oli ihan hyvä semmoinen tarjous, josta ei voinut kieltäytyä silloin aikanaan, kun lähdin tunturisuunnistuksen yhden ja ainoa kerran. Ei ole kysytty sen jälkeen. Siinä mielessä jotenkin tämä oli ilmeisesti epäonnistunut tämä suoritus vuoden 2013. Merkataan ylös. Pistetään mieleen tämä juttu. Mutta hei, ennen kuin me hypätään seuraavaan vähän tutumpiin etelän maastoihin, sä oot ollut Juha monta kertaa tuolla Sveitsin rastiviikolla, mikä on niin todella houkuttelevan kuulonen kokonaisuus, ja Italiassakin oot tainnut vierailla, niin kerropa joku pikku välähdys sieltä Sveitsistä, ja miten siellä ne pitkät rastivälit? No kyllä se on niinku tällainen niinku oman varsinaisen urheiluuran, kun on lopettanut jo kohta 20 vuotta sitten, 18 vuotta sitten, niin kyllä se on ihan parhaita tapoja viettää lomaa ja tavallaan se suunnistus on kivaa ja meininki on kivaa ja kyllä mä niin kuin lämpimästi harrastajillekin suosittelen ottaa semmoista niin kuin hyppyä ja kokeilla jotain Italian. Ensi kesänä on taas noin Madonna di Campigli, jossa on Italian viispäiväinen. Aivan siis briljantti. Kiva meininki ja kaikki. Tämä oli tämmöinen välikommentti tässä. Sitten se suunnistus, niin siellä voi parhaimmillaan olla kyllä todella rajuja kiertoja kannattaa tehdä, koska se korkeuserot on niin isoja. Sitten tietenkin se vaatii usein vähän pidempiä ratoja, jotta sitten oikein semmoiset niin kuin megalomaaniset reitinvalintavälit tulee kyseeseen. Mutta kyllä se on niin kuin siellä se korostuu silloin, kun on tämmöistä, ja se on ihan ja mutta kyllä se sitten, mitä enemmän ikää tulee ja radat lyhenee, niin ei se sitten enää ihan niin semmoisia niin kuin yllättäviä valintoja ehkä tule tehtyä, mutta kiva se on silti ja ihan toisella tavalla tietenkin reitinvalintavälejä kuin täällä Etelä-Suomessa. Onko sulla jotain nyrkkisääntöä, että milloin menisi jonkun ison mäen yli tai milloin lähtee kiertämään, että joku korkeusmetrejä, että jos on vaikka yli 50 metriä ja matkaa tietty, niin sitten lähdetään kiertämään tai jotain tällaista? Ei mun enää, ja sitten kun se riippuu siis niin kuin kyseisen henkilön niin kuin kunnosta. Ja mä luulen, että tänä päivänä se oma preferenssi on kiertää aika paljon, jotta välttää niitä käyriä. Ja joskus aikoinaan ehkä on vähän sujuvammin kipittänyt niitä mäkkiä ylös. Se myöskin on niin kuin muuttuu, ja ihmiset on siinä erilaisia. Erilaiset vahvuudet näkyy. Ja samahan se on sitten vähän niinkin päin, että jollekin toiselle semmoinen pehmeämpi pohja niin ei ole niin haitallinen, ja sitten taas toinen niin kuin selkeästi hyötyy siitä, että saa kovaa pohjaa alle ja kannattaa kiertää sitä kautta enemmän. Et kannattaa tuntea se oma, no senhän nyt tietenkin oppii, kun kokeilee, mutta tavallaan tuntee ne omat vahvuudet ja ehkä ne suhteelliset heikkoudet. Niin, se on huimia eroja. Joskus puistojengissä tuli vertailtua, kun oli semmoinen aika lailla suorakulmainen tiejuoksu, tai sitten suoraan semmoisen jo muutaman vuoden vanhan hakkualueen yli. Niin siis suorakulmainen tie, tai sitten siitä niin kuin hyppätään ihan suuntaisesti suoraan yli, niin kyllä ne tietä pitkin juokseneet OC-puistolaiset oli nopeampia. Se oli semmoinen 40-50% pidempi matka, mutta tietä pitkin oltiin nopeampi. Mutta siitäkin on jo muutama vuosi, että nyt meillä on varmaan kovempi kunto, että voitaisiin mennä suoraan. Niin, se on myös kunto, mutta se on myös se taloudellisuus, tekniikkakysymys. Ja mä luulen, että OC-puistolaiset on nyt harjoitellut vähän enemmän rypeikössä juoksemista, ja se sujuu paremmin. Ja sitten semmoinen, mitä ei tule täällä hirveästi ajatelleen, silloin kyllä Suomessakin merkitystä, mutta se mikä tulee sitten jossain Sveitsissä, Italiassa vastaan, että kuinka hyvä on juoksee alamäkeä. Niin, ja siinä tulee aivan valtavia eroja. Ja mun vinkki on vaan se, että lantio eteen ja ala rullaamaan, niin kyllä se sitten siitä järjestyy. Täytyy kyllä sanoa, että sä oot ylivoimaisesti maailman nopein alamäkijuoksija. Mä oon kuullut tämän monelta,
ja joskus sun kanssa, kun on päässyt juoksemaan metsässä, niin on myös huomannut sen, että sä oot alamäessä todella vauhdikas. Mä luulen, että tämä on nyt syytä kvalifioida jolla ikä ja muilla tekijöillä. Mutta ehkä tämmöisessä pääkaupunkiseudulla asuvista 46-vuotiaista entisistä miessuunnistajista, niin ihan kohtuullisen nopea. Se on hyvä sarja. Joo. Ja tarvittaessa otetaan painoluokat mukaan vielä. Mites sitten, kun mennään tänne niin kuin etelään ja nyt katsotaan insertti Nuuksiosta? No niin, on päästy Nuuksioon. Tää on niin kuin takapihan maastoja. Et siinä mielessä niin kuin tuttu homma ja kyllä Nuuksiossa aika lailla. No jotain poikkeuksen lukuun ottamaan, että jos on niin kuin isoja korkeasoroja, niin onhan se etenemisen pitää olla aika suoraviivasta. Että kyllä sitten semmoiseen nypläämiseen tai pieneen säätöön, niin kyllä se niin kuin tehot sinne hukkuu. Et kyllä tässä tapauksessa esimerkiksi tämä 90-väli, niin kyllä tämä on vähän niin kuin enemmän semmoinen niin kuin maksimaalisen suoraa. Sitten lopussa on käytännössä, tuossa on tuo suoalue, mikä on semmoinen, missä et riippuen vähän siitä, että miten märkää on, niin kannattaako kiertää sitä polkua pitkin. Mutta usein nämä polutkin on aika mutkaisia, että ne ei ole edes erityisen nopeita. Mutta kyllä tämä enemmän on vähän niin kuin semmoinen niin kuin lähes maksimaalisen niin kuin suora veto. Et okei, teoriassa täällä on vaihtoehtoja kierroksia, mutta ei vaan mun kalloon mahdu, että ne voisi olla millään tavalla niin kuin nopeampia. Et maastotyypin ominaisuus, varsinkin kun puhutaan tästä niin kuin Ylängössä, missä siellä ei ole niin, kuin niin suuret korkeuserot, niin kyllä se sitten on hyvin suoraviivainen harjoitus. Eikä toi, jos ajattelee sitten semmoinen asia, mistä kauheasti ei puhuttu tuossa Jukolan osalta, kun se on niin pitkä väli ja toisaalta tunturisuudistuksessa, niin kyllä tässä tapauksessa on tietenkin syytä miettiä se rastinotto. Mutta ei tässä oikeastaan mitään semmoista erityistä ole, että sieltä tulee poikittain polku lopussa, polun ehkä siitä kohdasta saa kiinni, mutta toisaalta tässä matkan varrella, jos on hyvä karttakontakti, vaikka menisi ihan piikki suoraankin, niin kyllä siellä on luettavaa, siellä hahmottuu vähän kumpareita tuossa vähän ennen sitä polkua, siinä on muutamat kivet, pystyy ottaa niistä kiinni, sen jälkeen se polku, siinä on vielä kivet, vähän se iso avokallio jää siihen oikealle, jolloin tavallaan se avokallio laitaa ja sitten tiputtaa, ennen kuin se kallio lähtee kääntymään, niin tiputtaa sinne vasemmalle tiheikköön ja siinä on kaksi kiveä ja sitten ei muuta kuin vähän ojentaa sitä vasenta kättä, missä se emitti on, niin siihen se osuu. No niin, siinä oli Nuuksion valinta. Se on tuttu maasto ja tuttu karttakin ja jotkut kolotkin sieltä rupeaa jo löytymään. Mites Mika, sä olit suunnistanut tämän välin? Tämä oli mun suunnistusväli muistaakseni parin, kolmen vuoden takaa, ennen tarkkaa päivämäärää muista, eikä silleen tuon väliä, vaikka toki tällainen aikuinen kehittyvä suunnistaja kyllä juoksee erillä tavalla tällä hetkellä kuin aikoinaan, kun suunnistuksen aloitin 15 vuotta sitten suunnilleen. Joka tapauksessa tämä Nuuksion väli, joka äsken katsottiin ja niin kuin Juha sanoit, että suoraa, siinähän se viiva menee sitä pitkin, korkeuserot on maltillisia, niin kyllä ne mulle on ihan isoja. Ja kyllä sitä, vaikka niitä polkuja Nuuksiossa on paljon, niin kyllä niitä tulee napattua ja yritettyä seurata, vaikka kyllä on oppinut vuosien aikana, että ei kannata luottaa niihin liikaa, varsinkaan polkujen lähellä oleviin kiviin, koska niitä on siellä tosi paljon, niin se menee semmoiset näpertämiset, niin kuin tuossa puhuttiinkin. Toki joskus siitä saattaa olla hyötyä, niin taisit mainitakin rastinotosta, kun puhutaan. Mutta miten kommentoisit nyt tätä, tai no ensin omasta puolestani niin tosiaan tämä rastiväli 90, niin katsoin, että tuossa on kumminkin jonkinlainen mäki edessä, että kierretään se tuolta polkua pitkin, ja aika hyvin pääsi juoksemaan erilaisia polkuja pitkin, hyvinkin lähelle rastia, ja sitten se rastinotto oli sieltä aika helppo, että kun katso tässä kartalla tätä vihreä väri kuvastaa mun reittivalinnassa hyvää vauhtia ja punainen vähän hitaampaa, niin ei tuolla on yksi pieni erhe tullut, just kun lähdin seuraamaan polkua, niin oho, väärä polku, nyt takaspäin siinä tuli tökkäystä ja sitten kun rastia otettiin, niin siellä lähellä. Mutta miten kommentoisit, haluatko kommentoida vielä, että tällainen rastiväli, niin miksi mä otin sen? Mitä mä ajattelin? Niin, mitä sä ajattelit? No ei, totta kai siis niin omat rastivälit ja reitinvalinnat kannattaa suunnitella sen oman silloisen taitotason mukaan. Et jos on semmoinen olo, että se varmemmin tulee sieltä, kun menee polkuja pitkin, niin kyllä silloin varmasti kannattaa kiertää polkuja. Mutta se usein, että jos tavallaan miettii tämmöistä vähän eteläsuomalaista, jotain nuuksiolaistakin maastoa, niin eihän ne polut ole mitään valtateitä.
nehän menee pikkuhiljaa ylös alas ja voi olla, että joskus jopa on niin kuin tavallaan nopeampaa ottaa se niin kuin muutama käyrä suoraan päälle ja sieltä tiputtaa avokallio suoraan, kun ne polut on jotenkin muodostunut sinne. Ne on aika sellaisia mutkikkaita, just jos ajattelee vaikka tätä Sulvalan karttaa tässä. Mm. Eläinten polkuja paljon niin, myöskin. No mä luulen, varmaan ne nykyisin on aika lailla ihmisten niin polkuja, mutta et yhtä kaikki niin eihän ne ole niin kuin sellaisia niin kuin valtavan suoria ja niillä eteneminen, siitä tulee vähän nousua siinäkin ja muuta. Et jos pääset tuollaisen kunnon, esimerkiksi tässä on alussa tässä kyseisessä rastivälillä, niin tässä on tämmöinen niin kuin laakea-avokalliomäki, joka on äärimmäisen nopea siellä päällä. Ja sehän on siellä on niin kuin tasasta, niin siellä pystyy erittäin suoraviivaisesti etenemään, joka on vaan sitten niin huomattavasti nopeampaa. Ja just se, minkä sä mainitsit, että ne poluthan osittain tämmöisessä, niin kuin, on se sitten vaikka Tukholman vieressä oleva ulkoilualue tai Helsingin vieressä oleva ulkoilualue, niin siellähän on semmoista pientä niin kuin lisäpolkua sen koko ajan. Sitten joudut vähän niin kuin arpomaan, että meneekö toi väli ja joku kanto on kierretty sieltä ja joku kivi täältä. Ja se on semmoista vähän mutkittelevaa. Niin kyllä se sitten sen etenemisnopeuden kannalta semmoinen tietty suoraviivaisuus on kyllä tosi keskeistä. Se on totta. Sitten sitä, siinä polulla juostessa ei tule ajateltu ikinä, että tai kovinkaan usein, että se saattaisi olla tai on hidasta, kun joutuu kiertää kantoa tai pientä nenää tai mitä tahansa. Ja siitä tulee niitä lisämetrejä tosi paljon ja hidastaa vauhtia. Et joskus me ollaan kokeiltu omissa puiston mestaruuskisoissa sellaista, että kun on kerran juossut jonkun radan, niin juostaan se vielä uudestaan. Mm-hmm. Ja ehkä pienellä muutoksilla, vähän lujempaa. Katsotaan, että tuleeko eroa. Aika vähän meillä on sitä parannusta tullut, mutta kuitenkin kyllä sitä aina tulee. Ja tämä on ehkä yksi semmoinen, mitä voitaisiin joskus kokeilla, että juostaan polkuja pitkin, niin sitten vedetäänkin suoraan. Että se kannattaa. Joo, mutta toihan on klassinen suunnistustaidon niin kuin testi, on se, että tavallaan ilman sitä suunnistustehtävää, niin sama toteutus sitten, että kuinka paljon se sujuvuus siihen vaikuttaa, ja se on hyvä testi. Toinen on sitten tehdä vielä näitä reitinvalintakokeiluja siihen päälle, että te olette hirveässä kunnossa, kun te vedätte kaikki nämä. Mä oon kerran tehnyt yhden kisan sisällä tämmöisen testin, juosta uudestaan, mutta kun huomasin jälkikäteen, että oli jäänyt yksi rasti välistä pois, ja en ruvennut luovuttamaan, juoksin Malmin kartanossa sen mäen toiselle puolelle leimaamaan sen puuttuvan rastin ja sitten uudestaan. Ja huomasin sen kyllä, että kun oli 4 rastia pimeässä metsässä, niin ei tarvinnut karttaa sitten toisella kerralla enää oikeastaan. No, se liittyy ihan muihin hölmöilyihin. Niistä riittää tarinoita. Mutta hei, mennään seuraavana, pistää lisää vaikeusastetta ja mennään yöhön. Hei, moi, mä oon Hanna. Mä kerron pitkästä rastivälistä SM-yöltä. Tässä oli tilanne se, että kello oli puoli yö. Mä olin aivan viimeisten joukossa lähtenyt metsään ja tässä vaiheessa mä olin yksin. Mulla oli rastiväli 5-6. Mä tein 2 vaihtoehtoa oikealta tai vasemmalta. Mä lähdin toteuttamaan oikean kautta, koska se perusteluna, että se oli turvallinen. Mä olin täältä ajatellut, että mä menen jättäen jyrkänteet oikealle, otan kiinni täältä mikä kielletyn alueen nauhasta ja menen tielle. Mä lähdin toteuttamaan sitä. Täältä jyrkänteiltä mä sain itseni jo aikaisemmin kiinni. Mä sain siitä semmoista yksin yössä semmoista hyvää itseluottamusta ja mä uskalsinkin lähteä uudelle reitinvalinnalle. Mä vaihdoin kokonaan suunnitelman ja mä lähdinkin vasemman kautta kiertämään. Huomattavan paljon mun mielestä fiksumpi veto. Mä säästin varmaan, satoja metrejä. Mutta sitten mä lähdin menemään täältä niin kuin umpimetsää yksin yli puoli kilsaa. Siinä mä yritin vaan laskeskella, että ohia pitää tulla ja pitää tulla vältellä vihreitä, ihanen vältellyt vihreitä. Menin mukavasti sitten tiekiertoa, polkua, hakkuaukeeta, ympyrän suorastaan keskellä sitten jouduin pysähtymään ja etsimään. Rasti oli 5 metrin päässä, mutta siinä piti kuikuilla. Ehkä se, mitä mä tässä opin, oli, että mulla oli suunnitelma oikealta. Sain itseluottamuksen ja vaihdoin kesken välin ja meninkin vasemmalta. Se oli itse asiassa varmaan ihan hyvä päätös. Olisi voinut tietenkin alusta saakka jo tajuta sen. Jaha. Uudelleen päästy yösuunnistuksen iloiseen maailmaan ja näyttää olevan 5-6 välikysymyksessä. No yösuunnistuksessa on oikeastaan, siitä me ei hirveästi puhuttu se Jukolan osalta, kun se tuntuu Jukolassa jotenkin niin itsestäänselvyydeltä, mutta yösuunnistuksessa korostuu ihan toisen tyyppiset asiat kuin päiväsuunnistuksessa. Yöllä juostessa
metsän kulkukelpoisuus esimerkiksi vaikuttaa paljon rajummin etenemisnopeuteen ja myöskin siihen suunnistusvarmuuteen. Ollenkaan oikeastaan niin kuin karrikoiden niin käyrien avulla, joka on lähtökohtaisesti niin kuin taitavan suunnistajan tapa suunnistaa koko ajan, niin sitten taas käyrien kanssa puhtaasti suunnistaminen niin yöllä on usein aika mahdotonta niin kuin loivassa maastossa. Ja paljon enemmän tukeudutaan polkukiertoihin, tukeudutaan selkeisiin asioihin, kuten vaikka esimerkiksi tässä on muutamia ojia, sen tyyppisiin asioihin. Työsuunnistus on lähtökohtaisesti hyvä ajatella, että kannattaa muutamaa vipua vääntää silloin, kun lähtee yösuunnistusradalle. No, nyt tässä tämmöinen vitos-kutosväli, niin ei tässä mitään semmoisia niin kuin miellyttävää maastoa selkeästi tarjota. Jälleen kerran niin kuin siellä on varmaan alkumatkasta käynyt ilmi, kun siinä on pyöritty samalla mäellä, että mikä siellä se kulkukelpoisuus on, mutta eihän tämä niin kuin semmoiselta mukavalta näytä. Silloin kannattaisi niin kuin katsoa vähän, että mistä täällä pääsisi kiertämään, erityisesti korostaen, kun on yösuunnistuskysymyksessä. Yösuunnistuksen myöskin se rastinotto, niin sehän on vaikeampaa, jolloin tavallaan sekin korostuu, että semmoinen niin kuin pitkän pätkän roiskaisu jonnekin päin, niin todennäköisesti se rasti ei tule vastaan yösuunnistamalla. Nyt sitten kun katsotaan tätä spesifisti tätä väliä, ostaa samalla aikaa vähän ajattelemiseen, niin ehkä se mun intuitio tässä tapauksessa olisi ottaa kuitenkin aika suoraviivainen, koska täällä ei mitään kivaa ei ole tarjolla. Niin mäen päällä täällä vitoselta lähtee, pysytellä täällä mäen päällä, todennäköisesti kulkukelpoisuus on parempaa, tiputella tästä notkosta alas. Ja sen jälkeen sitten ottaa tuolta tuommoinen pieni keltainen, joka on käytännössä tuon metsä- tai autotien jatke, ja sitten siitä tuupata suoraan ja yrittää osua tuohon noin teidän risteykseen. Ja sitten teitä pitkin kiertää tänne rastin viereen, josta sitten on helppo nepata rastille. Muutama semmoinen variantti tässä. Toinen vaihtoehto on pysyttää mäen päällä pidempään, käytännössä ottaa tätä kielletyn alueen laita kiinni, sitten polkua sieltä ja sitten nousta sillä lailla, jotta välttää tämän huonon kulkukelpoisuusalueen, joka yöllä on hidas. Että tämä saattaa hyvinkin tämmöinen niin kuin loiva kierto täältä olla vähän nopeampi ja sitten kiertää tietä pitkin rastin. Ja totta kai se kolmas vaihtoehto tässä on oikeastaan se, että täällä mäen päällä, mutta sitten lähtee hakemaan täältä se polku alle. Mutta täältä rastiotto on ehkä pikkusen hankalampi tänne takarinteeseen sitten kuitenkin. Niin sen takia se intuitio sanoisi, että ensimmäisenä ottaisi tuolta. Mutta oikeastaan voi olla, että tämä vasen reitti on pikkusen, tämä voi olla varmaan todennäköisesti nopein, koska siellä päästään aika hyvällä kulkukelpoisuudella etenemään hyvin pitkään, vältetään kaikki vihreät ja hakkuut ja sitten päästään polulle. Ja tuolta käytännössä tullaan vaan melkein pikkunen mäki tuossa harjanne ja siellä on suht avoimen näköistä, että tämäkin on todennäköisesti niin kuin helppo. Et nyt kun tätä pohdiskelee tässä, niin itse asiassa todennäköisesti nopein vaihtoehto on vasemman kautta, tuosta noin vihreän tiheikön kulmasta. Näin, siinä oli tosiaan yösuunnistusjuttu ja hyviä pointteja, Juha. Joo, yösuunnistus on kyllä, niin kuin se on hyvä mieltä. Ehkä Jukolassa vielä vähän se hämää, kun siellä on sitä väkeä aika paljon ja mennään porukassa. Ja voi olla, että aika monet suunnistaa vähän laiskasti just siitä porukasta johtuen. Mutta sitten kun me mennään tämmöiseen vielä niin kuin yksilösuunnistukseen yöllä, Niin kyllä silloin se pelisäädöt muuttuu. Ainakin on hyvä mieltää, että ne muuttuu. Et joskus ei ole oikoteita onnea ja voi olla vaikeita rasteja, eikä sinne välttämättä pääse just niitä pohjakuvioita, mistä puhuin, niitä pitkin. Ja pitää ottaa kaikki keinot käyttöön, mutta et se, että yösuunnistuksessa niin kuin selkeästi kannattaa niin kuin kiertää enemmän. Virheen mahdollisuus paljon suurempi. Ja erityisesti se huono kulkukelpoisuus on aivan myrkkyä niin kuin yösuunnistajalle. Siinä alkaa niin kuin vitsit olla vähässä, kun lamppu takertuu sinne tiheikköön ja muutenkin harmittaa. Siinä on omat pelisääntönsä. Tässä tuli monta juttua, jotka niin kuin muistuttaa mua siitä, että miksi mä en ole lähtenyt SM-yöhön. Et respektiä vaan kaikille ja Hannalle ja muille, jotka siellä on ollut. Ja tuntuu, että nyt kun noi lampujen tehot on kasvanut merkittävästi viimeisen 10 vuoden aikana, että varmaan silloin kun sä aloitit suunnistuksen, niin se oli aikamoinen tuikku tämän päivän valoihin verrattuna, niin varsinkin just sit, kun mennään tiheikön läpi, niin se valovoima, jos on todella iso, niin sehän tuntuu, että se seinä on niin kuin ihan siinä edessä. Ei näe niin kuin tavallaan metsää puilta, että ne todella puut tulee syliin, niin sekin hidastaa todella paljon. On. Kyllä se näin just on. Ja
Mutta onhan yösunustus hienoa. Oh. Et tässä jos niinku sitä vaikeutta harmiteltiin, niin onhan se just sen takia se on niin spesiaali juttu. Mm. Kyllä. Taas vyöhän. Me haluttiin ottaa tähän Puisto TV-jaksoon nyt näitä pitkiä rastivälejä tosi kattavasti. Ja sen takia meillä on mukana sprintti myöskin. Mutta ennen kuin mennään siihen sun valintoihin Meilahdessa Helsingissä, niin 2001 sprintti Tampereen MM-kisoissa. Se oli vähän erilainen, kun nykyään on totuttu nämä sprintit juoksemaan. Mä vilkasin sitä karttaa tänään netistä. Oli Suomen uuden päävalmentajan postaamana oli se kartta löytyi ja se oli ihan metsää. Joo, se oli Kaupissa oli metsäsprintti sitten se sopikin mulle vähän paremmin kuin jotkut toiset sprintit. Kyllä se oli ihan hauska kisa. Pikkusen olisi pitänyt puristaa vielä vähän kovempaa. Mutta. Niin, siinä jos mä oikein olen ymmärtänyt, niin nykyään ei enää lasketa kymmenysosia niissä sprinteissäkään. Eikö näin taitaa mun käsittääkseni olla. Nyt joku katsoja kuulija voi korjata tämän faktan, mutta sä jäit niukasti ulos mitalleilta siinä, mutta se tuli, kuten tuossa alkujuonnossa totesin, niin useampi mitali löytyy plakkarista kuitenkin, että mutta ei mennä sinne nyt Tampereen Kaupin metsäsprinttiin, vaan siirrytään Meilahteen Helsingissä. Mulla on vähän erilainen pitkä rastiväli. Mä oon ottanut vuodelta 2016 Meilahdesta Helsinki Night Challenge kaupunkisuunnistus tai kaupunkisprintti. Ja täällä on todella pitkä rastiväli, 13-14. Ja normaalisti näissä Helsinki Night Challengeissa ja yleensäkin kaupunkisprinteissä on niin kuin tärkeää, että kun rastivälit on lyhyitä, niin ei jäädä niin kuin arpomaan, vaan hyvin nopeasti tehdään päätös ja mennään seuraavalle rastille. Ja itse asiassa mielellään ennen kuin tullaan edelliselle rastille, niin ollaan mietitty se seuraavan rastin suoritusväli. Mutta näissä pidemmissä väleissä kannattaa pikkusen käyttää siihen niin kuin aikaa siihen mietintään, että mistä menee, koska siinä voi joko voittaa hyvin tai sitten voi hävitä jonkunkin verran. Ja sitten siellä on yleensä mukana jonkunnäköinen ratamestari juju, niin kuin näissäkin tapauksissa oli. Ja ensimmäinen asia. Tässä 13-14 välillä oli katsoa, että mistä pääsee ylipäätään ton ison tien yli. Ja mä päädyin valitsemaan aika lähellä rastiviivaa olleen ylityskohdan, lähinnä siitä syystä, että en harhautunut liian kauas rastiviivasta. Ja toinen juttu oli sitten se, että tämä 14 rastin lähestyminen, tämä oli tuolla Kallion jyrkänteellä, niin sen suoraviivainen lähestyminen näytti todella hitaalta, niin mä päätin sitten tulla täältä etelän kautta tietä pitkin hyvin varmasti sitten sinne rastille. Toki siinä oli sitten haittapuolena se, että tuli vähän pitempi matka kulkeen, mutta että löysipä ainakin rastin saman tien. Hyvin mielenkiintoista oli ja todella mielenkiintoista kuulla, mitä itse maestro sanoo sitten tämän rastivälin suorituksesta ja valinnasta. Nyt toki kun jälkiinpäin katsoo, niin olisihan tässä ollut paljon fiksumpiakin reittejä valittavaksi, mutta se oli silloin ja se homma hoidettiin niillä main maaliin. Sprinttiä. Sprintissä pitkät välit, no nämä nyt on vaikeita. Et kyllä silloin niin kuin se maltti, ensimmäinen ongelmahan sprintissä on se, että onko malttia lähteä, niin kuin malttaa miettiä rauhassa, että mitä kautta menee, koska siinä on aika isot sitten ne virheet kuitenkin, mitä siinä voi tehdä sen reitinvalinnan suhteen. Ja sprintissä saattaa olla just johtuen näistä umpikujista ja muusta, niin täällä on niin kuin paljon mahdollisuuksia, että jotkut valinnat voi olla nopeita tai niin kuin tosi hitaita ja sitä kautta niin kuin tulla niin kuin huomattavaakin niin kuin varianssi. Ja sitten toinen asia, mikä sprintissä ehkä sen etenemisnopeuden kannalta on, niin kyllähän sprintissä merkitystä on sillä, että kuinka jouhevasti pystyy etenemään. Että semmoiset tiukat mutkat ja kulmat, niin ne hidastaa aina. Että silloin, varsinkin kun marginaalit on niin kuin pieniä, niin kyllä silloin on niin kuin joku merkitys. Että kyllä mä edelleen, nyt kun mä sain tämän eteen, niin mä edelleen sillä vähän pyörällä päästä. Niin, mut nyt jos mä niin kun sitten mietin, että mitä mä nyt sitten oikeasti todennäköisesti tässä niin kun tekisin, niin mä luulen, että silloin se mun intuitio, jos lähtee hakemaan tätä niin kun jostain joko sitten reilusti oikein kautta,
tai sitten vasemmalta. Että täällähän vasemmalta, jos lähtee menemään, niin täältä pystyy ottaa tämmöisen reitinvalinnan, joka sitten täältä pujottelee käytännössä. Mutta aikamoiseksi pujotteluksi menee täällä näin. Sitten kuitenkin tämä alku, vaikka sitten tämä loppu on aika suoraviivainen. Sitten jos ajatellaan, toinen vaihtoehto on totta kai pujotella täällä matkan varrella niin kuin aika lailla näin, että koittaa ottaa täältä näitä reittejä, mutta tässäkin tulee tämmöistä tiukkaa mutkaa, joka aina sitten kuitenkin hidastaa. Ja sitten täällä pitää ottaa näin, ja jälleen kerran pitäisi ottaa sivulle, että tämmöiset sivuttaissiirtymät tekee niin kuin hitautta. Mutta sitten jos oikein kylmä viileästi niin kuin lähtee tekemään, että hei, lähtee tekemään tämä todella sujuvan niin kuin kierron oikealta, pystyy laukkaamaan täällä, varmistaa, ettei ainakaan kauhean isoja virheitä tee, ja käytännössä kiertää täältä näin, aina tämän urheilukeskuksen kautta, ja sitten täältä suoraan näin. Ja loppujen lopuksi, mä en usko nyt mittaamatta sitä, niin mä sanoisin melkein, että tämmöinen suoraviivainen toteutus, niin siinä semmoista mikrosähläämistä, se poistuu käytännössä kokonaan. Ja totta kai tässä käydään suht kaukana rastivälin linjasta, mutta ehkä tämä olisi jopa se mun valinta, että mennä täältä näin sujuva tämmöinen kierto ympäri. Mutta et kinkkinen. Nämä on aina kinkkisiä nämä sprinttivälit mutta harvoin se, että lähdetään oikein siellä niin kuin mutkaisesti kikkailemaan, niin välttämättä sitten kuitenkaan on nopein. Mutta mielenkiintoista kuulla, että mikähän tässä on ollut sitten se nopein valinta. Joo, Juha, olet ehkä ymmärtänytkin, että puiston toiminnassa tämmöiset puistot ja urbaani ympäristö, jossa eksymisen vaara on pienempi, niin ne on itse asiassa aika, sprinttisuunnistus on meillä ainakin, meillä omassa meiningissä aika merkittävässä roolissa, että on käyty Helsinki Night Challengea ja nyt Espoo Sprinttikapia, ja tänäänkin oltiin Kauniaisissa UK Shutti Shun järjestämillä rasteilla ja käyty sitten oikeita kisoja SM Sprinttiä myöten, mutta niin kuin kävitkin tuossa läpi jo, niin sprintissä myöskin suomalaiseen maastoon tulee niin kuin mielenkiintoisia pitkiä rastivälihaasteita. Ratamestari tarjoilee tämmöisiä. Täytyy sanoa, että niin kuin ehkä siitä kuulikin, kun mä rupesin katsoa niin kyllä mä olin itse vähän hetken aikaa pihalla, että mikähän tässä mahtaa olla se nopein valinta. Ja kyllä sitä monesti jälkikäteen, kyllä sprintissä tavallaan se niin kuin näkyy, että monet on varmaan kuunnellut jotain arvokisojen sepustuksia, niin kyllähän siellä sitten jonkun verran sitä niin kuin rataa mietitään etukäteen vanhoilla kartoilla, vaikka sinne rakennetaankin esteitä ja siinä semmoinen niin kuin valmistautuminen, niin siitä on apua tiettyyn pisteeseen saakka. Mutta kyllä se sitten toisaalta on niinkin, että kyllä se pitäisi ottaa haltuun ja silloin varmaan niin kuin semmoinen yletön mutkittely, niin siinä on oma kustannuksena sekä sen niin kuin etenemisen sujuvuuteen, että sitten toisaalta ihan siihen juoksusuoritukseenkin, kun pitää mutkista kääntyä. Et sen takia tavallaan semmoinen vähän suoraviivaisempi, niin ehkä mun mielestä niin kuin kannattaa, sit jos on kahden vaiheilla, ja sitten siinä varmaan välttää myös ne virheet, että päätyy johonkin umpikujaan ja sinne säkin pohjalle. Sitä on kyllä tullut sprintissä päädyttyä muutaman kerran sellaisen, että ajatellaan pitkälle välille, että hei, tostahan näyttää hyvältä, että sinne vaan. Ja sitten tavallaan kartta rullalle ja painetaan täysillä, vain huomataksemme, että hei, täällä on aita tai joku, mikäli porttikongi, jossa on ovi kiinni, että ei siitä pääsekään. Ja kartasta kun jälkikäteen katsoo, niin ei siitä olisi voinutkaan mennä, mutta juuri näin. Ahneelle kävi sitten, miten kävi. Näin se on. Kyllä, pitää lukea pitkä väli loppuun saakka. Onko tuossa sprintissä sitten pitkä väli, niin rastinotto, se nyt on varmaan sama kuin muutenkin suunnistaessa, vai onko siinä jotain eroavaisuuksia? No, ehkä sprintissä se tavallaan se rastinotto, niin siinä korostuu erilaiset asiat kuin kuitenkin tavallisessa suunnistuksessa. Että kyllähän se sitten ehkä enemmän on nimenomaan se, että kummalla puolella vaikka sitä aitaa se rasti on. Ja nimenomaan sillä tavalla, että ei päädy sinne pussin perälle. Että harvoinhan se on niin kuin teknisesti vaativa, jos olisi malttia ja on katsonut sen. Että sprintissä nimenomaan niitä väärin lukemisia kannattaa pyrkiä välttämään. Kun sitten taas jossain hyvin teknisessä
vaikka keskimatkan kisassa, niin kyllähän siinä korostuu nimenomaan se, että sä tuut sukkana sinne juuri oikeaan notkoon jostain oikeasta kiven välistä ja sitä kautta niinku erilaiset asiat korostuu. Nyt on käyty monta karttaa läpi, monta reittiä ja varmasti opittu paljon. Ainakin, eikö Juha ole opittu tässä aika lailla? Ihan mielettömästi. Mä oon parempi suunnistaja. Tuskin maltamme odottaa seuraavaa kertaa. Mutta hei, sellainen vielä, kun tuolla metsässä aina on paljon porukkaa, varsinkin Jukolassa, josta puhuttiin heti alkuun, ja muutenkin, niin onhan sitä porukkaa metsässä. Ja välillä kannattaa seurata ja välillä antaa muiden mennä, mutta mitäs semmoinen, kun jos mä nyt oon lukenut sitä pitkää rastiväliä edellisillä rastiväleillä ja päättänyt jonkun reittivalinnan ja se on mun mielessä ja mä nyt leimaan siinä ja lähden sille isolle ja siinä on vaikka nyt vajaa 10 henkilöä ja niistä 90% lähtee eri suuntaan kuin minä, niin uskallanko mä luottaa itteeni siinä vai lähdenkö mä sinne vähän edes sinne toisten suuntaan vai mitä mun kannattaisi ajatella, mitä mä mietin silloin? Se on hyvä kysymys ja ehkä siihen niin kuin pari näkökulmaa. Että se, mistä me ei ole niin kuin keskustelua, me keskusteltiin tavallaan osittain vähän siitä, että mitä vaihtoehtoja voisi olla. Ja muutenkin suunnistamisessa niin tavallaan, ja voi olla pätee vähän laajemminkin, että semmoinen niin kuin pistemäinen valinta niin harvoin on yhtä hyvä kuin jos sä oot miettinyt vähän eri valintoja. Ja silloin tavallaan, jos sä oot miettinyt niin kuin ne pari vaihtoehtoa ja se letka lähtee jonnekin vaihtoehdolle, jos sä oot ollut siinä vähän niin kuin kahden vaiheella, että siinä jos oo, niin voi olla, että sä haluat mennä sen letkan kanssa sitten, kun sä oot todennut itsellesikin, että se on hyvä valinta. Et tässä ehkä näkyy, tulee se voima just siitä, että ei ole pelkästään niin kuin mennyt pointtestimaattia, vaan mennyt ikään kuin muutaman vaihtoehdon taktiikalla ja olisi mennyt tonne, mutta kun tää Jukolan kärkiletkä menee tonne, niin menee kärkiletkassa, koska se on vaikka joukkueen taktiikalle fiksumpi valinta, että näin. Mutta sitä, että ne menee jonnekin ja ei oikein ajatusta, että mitä kautta ne aikoo lähteä, ja niillähän voi olla ihan eri hajontakin, nehän sinne nyt kannata lähteä. Juuri näin. Et se on vähän just niinku tämmönen, mutta sitten taas toisaalta, sitten jos on ikään kuin taktiikka, on se sitten joukkueen taktiikka tai mikä on, antaa myöden sille, että hei, voi myös yrittää irti, niin sehän voi olla oivallinen tilaisuus. Toki on olemassa niin kuin aika monta legendaarista tarinaa niistä omista hyvistä valinnoista, mitkä ei aina ole tuottanut juuri sitä parasta lopputulemaa, mutta tämä on vähän tämmöistä. Aina se älyn joukkoistaminen ei suunnistuksessa lyö leitä. Joo, se on totta. Joo. Ja tosiaan just jossain viestissä Jukolassa, kun on hajontaa, niin ei nyt ollut noin pitkä rasti väli, kuin josta tänään on puhuttu, mutta itselläkin oli pimeässä sellainen tilanne, että siinä nyt oli ehkä kymmenkunta kavereja. Mä katsoin, että nyt jengi vetää kyllä väärään suuntaan. Jotkut siellä huutelikin jotain numeroa ja mä katsoin, että ei ole kyllä mun numeroja. Piti vaan uskaltaa, että mä lähden tonne oikealle, kun muu porukka vetää ehkä 45 astetta tai 30 astetta siinä. Mun on vaan mentävä, en mä voi tonne mennä. Jes, se oli oikein. No juuri näin, juuri näin. Mutta aina ei käy näin. Täytyy sanoa, että niin. Ei, oli vaan sanomassa, että jälleen kerran, jos on se karttakontakti, niin se on aika paljon helpommalla mieli voi sen tehdä, kuin että jos on jossain siellä suorinteessa, niin silloin voi olla vähän sellainen olo, että mieluummin menee kavereiden kanssa. Tässä äskeisessä tarinassa oli niin kuin pari sellaista juttua, jotka ei niin kuin ihan tähän niin kuin omaan suunnistusmaailmaan kuulu, niin kuin Jukolan kärkiletka ja sitten joukkuetaktiikka. ne oli ehkä niin kuin ulkona niin kuin kontekstissa, mutta kyllä mä silti pystyn niin kuin samaistumaan tähän sillä tavalla, että kun meillä on puiston vaikka Lapland Dove Weekillä ollut tapana, niin meillä on 3 minuutin lähtövälit, ne arvotaan ja kerrankin Patrakan Mikko oli ajanut mut 6 minuutilla kiinni ja sitten siinä oli kolmas kaveri, että mentiin niin kuin yhdessä niin pitkää rastiväliä, niin Mikkohan siis käski mut kärkeen, että Juha Keulille. Hän halusi siis tsekata sen, että onks mä kartalla ja sitten meidän reitit erkani ja sillä tavalla. Kuka tuli ensimmäisenä maaliin? Pitää suunnistaa. Jos nyt kysyt, niin tässä nyt kävi sillä tavalla sitten, että mä leimasin sen pitkän välin rastin niin kuin oikein ja nämä kaksi muuta sitten leimas väärin. No niin, mutta tässä oli heti niinku kuulijoille kannustusta, että ilman muuta se oma valinta kannattaa. Mutta mä en ollut niinku tätä puolta korostamassa tässä. Mutta hei, nyt on puhuttu ihan siis loistavaa settiä liittyen pitkiin rastiväleihin ja siinä suunnistamiseen ja ehkä yleisestikin niinku
Ja on tullut läpi kyllä tämä niinku perusviesti Juha sulta, että tiedä missä olet, hallitse se niinku, pysy kartalla. Mutta miten sä summaisit vielä niinku puistosuunnistajalle, harrastajasuunnistajalle tämmöiset niinku pitkien rastivälien suunnistamisen? Millä meistä tulisi niinku parempia? Mä luulen, että kaikkein tärkein vinkki tässäkin asiassa on kuitenkin se, että pitäkää hauskaa. Yes. Se, niin kuin, tämä on niin kuin se niin kuin koko homman juju, että teillä on siellä niin kuin kivaa ja siinä on niin kuin tekemistä. Ja kyllä se silloin menee aika paljon niihin perusasioihin ensin, koska niihin perusasioilla pääsee pitkälle. Että on sitä karttakontaktia ja on joku ajatus, minne menee, niin silloin loppujen lopuksi se pilkkoontuu kuitenkin pieniksi palasiksi se pitkäkin väli, ennen kuin edes niin kuin tavallaan mietitään sitä vaan sitä tekemistä siellä sitten maastossa. Mutta sitä ennen sitten tavallaan totta kai pitää olla se suunnitelma, ne muutama vaihtoehto ja sitten itselleen semmoinen niinku sopiva malli, joka on sitten sitä fyysistä puolta, mutta myöskin sitten sitä taidollista puolta. Ja sitten maltilla lähtee toteuttaa sitä tosiaan pala kerrallaan, pitää karttakontaktia ja pitää myöskin sen keskittymiseen. Et suunnistus on siinä mielessä loppujen lopuksi aika helppo laji, jos aina vaan malttaisi tehdä ne jutut, mitkä itse asiassa meistä melkein kaikki osaa. Se vaan, että se on aika paljon sellaista suorituksen hallintaa, että sitten maltti pysyy niin kuin tehdä ne jutut, mitä pitäisikin tehdä. Näillä eväillä metsään monta kertaa tänä syksynäkin vielä, eikö niin? Kyllä. Ei mitään muuta kuin nauttikaa. Kyllä. Tämä on Puisto TV, pitkät rastivälit ja aika pitkä jaksokin. Kiitos vieraalle Juha. Kiitos Juha. Mika. Kiitos Juha, kiitos Mika. Ja näin mennään eteenpäin. Hyvä. Yes. Kiitos. Me ollaan 6 tunnin Rogainissa mun parin Anun kanssa. Meillä on kaikki välineet täällä ja ongelma on se, että me huomattiin, että 6 tunnin sarjaan, niin me tarvittaisiin 8 tuntia, että me päästään järven takaa pois. Me ollaan sovittu, että loppuun ei oteta tiukkaa menoa, että pitää olla kiva koko ajan ja katsotaan, pitääkö se sitten loppuun saakka. Nyt mulla meni taas raskaaksi. Et mä ainakin kun mä oon aloittanut suunnistuksen, niin mä oon vetänyt ihan pitkä päätyyn periaatteella. Mm. Sitten ne pitkät rastivälit meni aina huonosti. Joo. Lähtee sillä tavalla, että ei tässä nyt niin tarkkaan. Mm. Vähän jopa niin pilotti jotain niin sillä, vihreitä alueita ja ties mitä suota siellä. Ja niin kuin, et sit kun menee hukkaan, niin menee oikein niin kunnolla hukkaan. Ja lyhyen rastivälillä voi mennä niin paljon vielä.